2024 ulkona porrashuoneissa ja ensisuojissa yöpyi 649 ihmistä, jopa 230 henkeä enemmän kuin edellisvuotena. Kaupallistettuihin vaatekontteihin lahjoitettiin vuoden 2024 aikana lähes 12 miljoonaa kiloa vaatteita. Kodittoman kontin avulla lahjoitukset voitaisiin suunnata suoraan niitä tarvitseville. Kontteihin tulevat lahjoitukset lajitellaan vapaaehtoisten toimesta. Lajitellut vaatteet toimitetaan erilaisiin asunnottomien tukiyhdistyksiin, josta vaatteet ovat helposti jaettavissa. Kontit sijoitetaan asuinalueiden lähettyville, kuten kauppakeskuksiin, juna-asemille ja yleiseen katukuvaan. Konttien sijainnin on tarkoitus olla siellä, missä ihmiset liikkuvat. Kontteihin voi lahjoittaa hyväkuntoisia vaatteita suljetuissa muovipusseissa. Erityisesti toiveena vuoden aikaan sopivia vaatteita ja kenkiä. Hanke on voittoa tavoittelematon eikä tuota kertyviä tuloja. Lahjoitusten lisäksi konteissa on tietoa asunnottomuudesta, jonka tavoitteena on lisätä ympäröivän yhteiskunnan tietämystä. Lisäksi konteista löytyy tietoa asunnottomille erilaisista tukimuodoista.